Perkele, siihen et koske, saatana vie. Saatana. Roskapussiko meinasit viiä? Helkaten ruoman vie. Huuko! Tänne näin, paikka! Huuko! Paikka! Huuko, paikka! 5. Oi, oh! Mitä? Oh! What's going on here? Mitä tapahtuu? Tuli perseeseen jotain läpi. Someone screaming. Timo's in agony. You can see him lifting himself out of the seat. Mitä tapahtuu? En mä tiedä, jotain tuli lattia läpi. Ai, pysähtynyt? Ei. What on earth has gone on? We have to stop because it came some stone or something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Kimmy, you missed the presentation by Pele. Yeah. Will you get over it? Yeah, I was having a shit. Okay, thanks for that. Mä haluan nähdä, kun se flomaa. Joo. Äkkiä mun nauha loppuu pian, eiku ei lopukaan. Ai! Voi juma! Voi juma! Voi vittu! Kuka auttaa äkkiä nyt vittu! Voi juma! Voi saatana vittu! Äkkiä vittu, mä oon ihan jäässä! Voi! Voi vittu! Mähän sanoin, että mä en vedä vittu enää kertaakaan. Voi juma! Kuka ei enää huoli mua? Orivesi on pieni maalaiskylä, jossa tällä hetkellä on asiat vielä muuten hyvin, mutta täällä ei ole työpaikkoja. Kurkistelet siellä. Herra Jumala mies. Rupee kurkisteleen siellä. Täällä on paljon paremmin asiat kuin molemmassa monissa suurkaupungeissa. Rupee kurkisteleen. Hei! Sitten ihan tommonen pieni opetusvideo niinkin vitun yksinkertaisesta aiheesta kuin kaminan lämmitys. Meillä on semmoista pikkuhässäkkää tällä leirillä, kun meillä on 2 telttaa, 1 kipinä Mikko. Ja nää saatanan kuljun runkkarit ei osaa lämmittää meidän kaminaa. Ne tulee sinne telttaan, ne vittu, ne tekee tätä. Ne kilistää, teillä on varmaan tuttu tää ääniläis. Tähän elää vittu kaikki! Koko vitun teltta herää tähän kilinää. Ei me olla kuljusta, ei me osata vittu mitään. Vitun timanttiliiga saatana. Sitten ne tulee ja katsoo. Voi vittu, meillä on liekit on ihan vähissä. Ei mitään, lyödään sinne 2 ihan vitu isoa morkulaa. Sitten iskataan ne morkulat sinne pönttöön, noin. Laitetaan morkulat pönttöön. Ja pitää tosta vähän pikkupuuta. Isketään se kansi kiinni. Ei sitä voi näin hiljaa ottaa. Pitää laittaa se sekoitteen vittu koko voimalla siihen kaminan kylkeen. Noin, tolla lailla. Sitten vielä vähän herätys. Noin, jumalauta. Sitten saavuttuani pakastealtaalle. Löytyikö marsjäätelö patukoita? No vittu ei! Saatana perkele, mä oisin ollut mun marsjääteleitä! Perkele! Eikö mä just sanonut, että saatana katot niihin jalkoihinne? Oi vittu! Tajuatteko te mikä homma siinä on? Kun se nallijohto menee poikki ja se perkelee panos on siellä reijässä! Kattokaa niihin jalkoihinne! Ja tänne! Arvoisa yleisö, pyydämme anteeksi. Perkelehän mä näe koko kuvaa. Mitä? 17, 18, 19, 20, 2. Äkkiä kun syytä katot, niin eikö oo aika kohdallaan. Siis 27 siinä on, kun se 1 on siinä. Mites mä ajattelin juoda nää yhdellä kerralla. Niin kai se on ihan ok. No se on ihan sun oma valinta, näitähän ei suositella kuin 2 päivässä. No mut kun muu on jano. Se on varmaan jotain muutakin janoja. Kai tää terveellisempi on kuin viina. Sirua ei voi lukea, mitä helvettiä.